Eli nyt me tultiin tänne Kouvolan vanhalle hautausmaalle. Oi, siellä on hieno iso risti. Hieno paikka. Vellu, tuu. Wow. Tässä on vissiin semmoinen muistelopaikka, mihin saa tulla muistamaan, kun on muualle haudattu. Näyttäisi vähän siltä. Tuolla on upea vainajien risti. Vanhoja hautoja. Kaatuivat 13.6.1918 sankareina Aunukessa Polovinon, Polovinon taistelussa. Oi. Täällä on sodassa kaatuneet, puolustaneet Suomea.
No niin, ei tarvitse pelätä meitä. Jos täällä on joku, tulee juttelemaan meidän kanssa. Hyvässä hengessä ollaan. Ei tarvitse pelätä. Ollaan tässä sankarihautojen luona. No niin, ei tarvitse pelätä meitä. Jos täällä on joku, tulee juttelemaan meidän kanssa. Hyvässä hengessä ollaan. Ei tarvitse pelätä. Ollaan tässä sankarihautojen luona.
Kuulitko? Hienon näköistä. Tuossa on se. Vanhoja, ihania rautaristejä. Ne on hienoja. Levätkää rauhassa. Onko se Janne? Ei saa kiroilla. Sanoksi joku äiti?
Mennään vielä sinne vainajien sotilaiden muistopaikalle hetkeksi. Mitäs täällä oli sitä vanhaa puolta enempi? Ei se haittaa. No mennään täältä eri kautta, niin saa vähän eri. Hei, tuolla on joku iso patsas. Käydään se, ei mennä tuonne samaan paikkaan. Mennään tuonne keskelle. Vau. Wow. Hei, sinne voidaan jättää se kynttilä. Kaunis hautausmaa. Kaikki hautausmaat on kyllä kauniita. Todellakin. Niin. Upeeta. Hei, tuolla on se semmoinen yhteishautahomma. Tänne me jätetään sillä meidän tutulla kynttilä. Tääkin on hieno juttu.
Jos täällä on joku henki, voi tulla tähän mittarin luokse, väläyttää valoa, jos olet läsnä. Ei tarvitse pelätä. Me olemme hyvässä hengessä mukana. Täällä on tosi rauhallista. Nuoriso ajaa tuolla rallia. Tai en mä tiedä minkä ikäiset, mutta joku siellä vähän rällää. Tämä on tosi iso hautausmaa. Asutusta näkyy jo heti tuossa keskustaa. Tai keskustaa ja keskustaa, mutta aika lailla keskustaa. Hieno toi risti. Oi sinä nätti enkeli.
tosi rauhallista. Rauhallinen meininki. No ihan kiva vaan. Joulu on tulossa ja rauhallista täällä. Ampuuks joku uuden vuoden raketteja? Eiks kuulosta vähän siltä? Onks jossain juhlata? Niin. Eikä. Oi ku siinä on nätti, kato. Oi kaunis. Hienon näköistä, kun on tollasissa pikkurykelmissä, ympyröissä. Söpöä. Hieno idea. Kaunista. Vau. Wow. Että. Upean näköistä. Joulu on. Ihanan paljon lyhtyjä. Siinä on kato uudet paikat. Vau. Wow. Eikö joku voisi tulla antaa merkkiä meille tähän? Ei tarvitse pelätä, rohkeasti vain. Tuossa nimittäin välähti joku äsken. Niin joku vaalea varjo. En saanut kyllä kuvaa. Todella iso hautaus. Mä ei ole vasta kuin puolet kävelty. Niin mietit, että tänään tätä kaikkea käydä. Tulee joku muu ilta uudesti. Thank you.
Tulkaa rohkeasti juttelee. Ei tarvitse pelätä. Montako henkeä täällä on? Mitä siellä on? On. Kuka on? Ketä siellä on? Nyt mun täytyy lopettaa. Hei hei! Minkäs täällä oli sitä vanhaa puolta enempi? Ei se haittaa. No mennään täältä eri kautta, niin saa vähän eri. Hei, tuolla on joku iso patsas. Käydään se, ei mennä tuonne samaa paikkaa. Mennään tuonne keskelle. Vau. Hei, sinne voidaan jättää se kynttilä. Kaunis hautausmaa. Kaikki hautausmaat on kyllä kauniita. Todellakin. Niin. Uff.
Hei, tuolla on se semmonen yhteishautahomma. Tänne me jätetään sillä meidän tutulla kynttilä. Tääkin on hieno juttu jo meidän. Se jänne. Ei saa kiroilla. Sanoksi joku äiti? Mennään vielä sinne vainajien sotilaiden muistopaikalla hetkeksi. Tuolla heijastui joku. Olisiko joku lyhdyn heijastus tai... Nyt taas välähti. Se voi olla joku lyhty, joka heijastaa. Iso hautausmaa. Vau. Wow. Kaunista. Ihanan näköistä. Tää on tää vissi ihan vanha tuo. Mäkin vähän vaikuttaa siltä.
vanhoja ihania rautaristejä. Ne on hienoja. Levätkää rauhassa.